Nelivuotias tamperelainen Mitja Launiemi on jo toista vuotta murehtinut Ahelmanin oppilaitoksen lehmien puolesta. Niillä ei ole ollut jouluvaloja. Ajamme Tampereen Ahelmanin ohi noin neljä kertaa viikossa hämärässä tai pimeällä. Joka ikinen kerta sama asia tulee puheeksi takapenkiltä. Poika rakastaa jouluvaloja, Mitjan äiti Ida-Maria Launiemi kertoo. Pitääkseen poikansa tyytyväisenä äiti kerran lupasi olla yhteydessä kouluun. Mitja oli sinnikäs ja painosti äitiään niin pitkään, että tämä vihdoin ja viimein kertoi poikansa ajatuksen oppilaitoksen henkilökunnalle. Ida-Maria Launiemi eläinrakas Mitja Launiemi pääsi myös navettakierrokselle lehmien lähelle, oppaana on Jussi Hynni. toimeksi toimeksia perjantaina luonto- ja eläinrakkaan Mitjan unelma toteutui. Hän pääsi kytkemään navetan valot lehmien iloksi, hienolta näyttää onnellinen Mitja kommentoi valoja. Navetassa on kahdet ja ulkona laitumen reunalla yhdet jouluvalot. Lehmät eivät ole talvella ulkona, mutta Mitjan alkuperäisenä ajatuksena oli saada valot nimenomaan laitumelle, koska siellä ei ole valonvaloa. Ida-Maria Launiemi juhlallinen hetki Mitja Launiemi sytyttää navetan jouluvalot. Jouluvalojen sytytys oli juhlava seremonia. Paikalla pyöri kuvaajia ja yleisöä. Mitja sai koululta myös diplomin erinomaisesta huomaavaisuudesta Ahlmanin lehmiä kohtaan. Lauantaina on ollut vain yksi puheenaihe Lehmien valot. Mitä on ollut hieman hämillään kaikesta saamastaan huomiosta. Sukulaiset ja perheenjäsenet ovat olleet poikaan yhteydessä ja siitä on myös video Facebookissa. Kun mitti ja äiti seuraavan kerran ajavat Ahlmanin ohi, heillä on uusi puheenaihe. Nyt he voivat jutella lehmien saamista jouluvaloista. Ida-Maria Launiemi jouluvalojen ideanikkari sai oivalluksestaan diplomin.